Jotenkin ihan sikaväsy. Father Campbell Shop heille oli ihan hauska mappi. Mä pyrin lähteä etsiin killeri heti käsiini, niin sanotusti. Huntress. Valttipulli on vähän siinä ja siinä, että se hyvä Huntressia vastaa. On se tavallaan. Päruin. Perässä meinissä. Joo. Unnerving presence, mitä? No, on kyllä aika väsyttäviä. Joudun vähän keskittyä tähän seissä, mä luen kohta chattia paremmin. Ei toi ees osunut, mutta meni Dead Hard vähän hukkoon. Okei, voin olla varma, että osuukse. Montaks sulla on? Puolessa välissä. Hyvä. No, me voidaan tehdä jotain. Niin. Tehdään täällä sitä toista. Ehkä vaan, mulla on chase ihan ok tässä. Pienkenen chase. Vittu, oli vähän plaatlasti päällä. Tää on oikeesti viiden. Oliks tää, tää täyden viiden kenet seissi? Oliks se... Oli se peli. Oli. Oli, oli. Oli, oli. No siinä, olkaa hyvä. Se kontenttia, vittu. Mikä mä tulin ottaa siitä? Ai, kyllä hyvä. Vedeks se muuten M1 oli vai? M1 joo, M1. Joo, ei jos. En näin. Tulkaa vaan, tuota molemmat on täällä näin. Täällä olisi nyt varjolohikärmi okay. Olisi täällä, niin tulkaa vaan yhdessä hakemaan. Mut jos teillä on porromeri, niin ottakaa alas vaan. Ei. Ari, joo. Noniin, hyvä. Mä tiedän missä ovi on, niin mennään sinne vaan. Samaa vaan. Joo. Joo. Varo. Römi vähän mua kohti, tähän ovelle. Lähetekö se perään? Se on medarin ylöskin jonkun ainakin. Mulla on power struggle, niin... Nostaa seinään päin. Ei vittu, se on saari, mä oon ottanut tuosta ovelta sen oikein. Mä ajattelin, että se nostaa niinku sinne paljon pidemmälle. No ei, ei, älkää niinkö, älkää joo, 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 niin kato, kun... No, se tulee siihen vieretun hiilaan, kun maini yläkertaan. Niin, mennään samaa matkaa tästä raivoa ja sun pitää pelastaa. Ei välitetä tota, varjolohikärmeestä, koska silloin se power struggle, niin...
Okay, ota, ota alas sitten. Otapa. Yes. Voisi nostaaks? Nyt nostaa, okei. Okay. Hyvä, juoksen vaan tänne päin tällä tää ovi, niin jos juokset suoraan eteenpäin, niin mä tuottaa blokkiin. Voitko mulla ottaa blokkiin kanssa? Mä oon exhausted vielä, mä en... Oota. Ai vittu, sä sait tosta välistä muka. Onks kasilla taskulamppu? On, jos sä kattoo... Pysy piilossa, joo, oota. Nostaa mut ensin. Siinä olisi joo, mutta tota hei, joo, nyt vaan römi ulos vaan ja sit tulkaa te pelastaa mut yhdessä. Sky ottaa alas. Suora ota alas vaan, ota suora alas vaan. Ois ollu, no niin, kato, nyt, ota, täydellistä. Sitten vaan ulos, kaikki ulos, mulla on ulkona kaikki. Hyvä. Hienoa. GG.